Jörtsi, no? Sä juot tänään olutta. Joo, kyllä. Minkä takia? Kortti meni hyllylle nyt. Kortti meni hyllylle. No. Just sai takaisin ja taas meni hyllylle. No. Ei perkele, se on omenamehua. Olen maistunut. Joo. Maistunut. Onko sulla kortti sitten? Minulla on niin. Iso kortti. Sulla on iso kortti. Jörtsi elää kortitonta elämää. Vaivatonta, huoletonta ja kortitonta elämää. Kaikki mausteet. Kaikki herkut.